Kita kami ada bidan mak. Nih bro. Hai bro, kom dah. Selain Biar. kom dah. Biang. Biang. Piwan. Yang tapahtuu, mutta älä takia liikaa siihen. Nyt se on se 100 koo. Tiedätkö? Ruben 100 koo ja se on siinä. Sit sä alat vielä, kun yhdellä biisillä ei nyt pitkälle pötkitä ja sit. Tiedätkö? Ei sille jos on toisia. Nih bro teman, sengaja mah. Keduk dalam pra. Pelang nanti. Kita kumminkin. Itu yo Norway, natuga Norway barbaring. Handsome guy. Mutta pystyn myös Ini berbaik tuh Norway, sim Lutman, Argentina. Se tulee siitä viralle, kuinka iso juttu. Ini dekat sini mereka.